Terve ja tervetuloa seuraamaan uutta suunnistusvideoa. Ollaan Stadisprintissä toisen osakilpailun lähdössä ja sama homma kuin aamupäivällä, että tuossa alkoi sataa tuollaisia rakeita just kun olin tuolla seisomassa paikalla ja ottamassa omaa lähtöä. Hyvä tuuri. Ei se mitään. En varmaan jäätynyt kuitenkaan ihan pystyyn tossa, niin pääsin sitten aloittaa kisan sillä ainakin puolilämpöisenä. No ykkösväli oli selkeä, varsinkin kun oli nähnyt, että kaikki lähtee tuohon samaan suuntaan. En toki tiennyt, että miten pitkälle ne juoksee, mutta sitten kun sai kartan käteen, niin huomasi, että joo, että selvä lyhyt ykkösväli. Kakkoselle olikin sitten vaihtoehdot vasemmalta tai oikealta. Katsoin, että aika samaan mittaiset varmaan, että lähden vaikka tonne vasemmalle, että ei varmaan isoja eroja. Enkä ehtinyt sen enempää miettimään. Tässä piti vähän miettiä, kun huomasin, että oho, että toi päätie onkin tuossa kielletty, että pitääkin varoa, ettei juokse sinne. Veikka, että muutama kilpailija saattoi päivän aikana juosta tonne kielletylle alueelle. Mullakin oli kyllä tosi lähellä. Mutta vältin sen sitten kuitenkin. No toi rastille meno oli aika selkeä, että ei tässä välillä enää sitten ollut muita ongelmia kuitenkaan. Ja kolmosvälikin reitinvalinta oli vain yksi vaihtoehto, että tonne vasemmalta on lähettävä. Mutta niin kuin tuosta kepsistä näkyy, niin hävisin tuolla kakkosvälillä aika paljon, jonkun 6 tai 7 sekuntia nopeammille tuolla mun reitin valinnalla. Että se oli vähän yllättävä homma. Tuolla on GPS-seurannassa myös Petja Ylikylän, Florian Fritzen ja Hannes Nikkisen reitit. En nyt muista mikä väri oli kukakin, mutta siinä pystyy vähän vertailemaan, että miten kisan tilanne etenee. No tuohon kolmoselle kiivetessä oli jo 4. reitin valinta päätettynä, että sitä ei olisi tässä enää ehtinyt miettimään. Tuossa oli vähän ruuhkaa rastilla, mutta onneksi ei ollut kukaan leimaamassa just samaan aikaan. Sitten 4. mennessä oli kyllä varmaan etua, että oli mennyt täältä puolelta jo aikaisemmin, että tajus jo väistää tota kiellettyä aluetta. Ties, että missä kohti se on. Mutta sitten toi rastille meno, niin se oli vähän haastava, että tässä alamäessä oli kuitenkin sen verran vauhtia ja kädet ja pää tärisee, että oli vähän vaikea nähdä, että missä kohtaa tuossa nyt on rakoja. Mutta tajusin kuitenkin sitten, että tässä on ihan tässä kohti tämmöiset portaat. No 5. oli sinänsä selkeä väli, mutta tuossa leimatessa vielä otin yhden vilkaisun, että kyllä se kannattaa tälle puolelle tai ensimmäistä taloa mahdollisesti lähteä ja sitten vaan suoraa tietä. Tuossa suoran tien aikana suunnittelin jo 7 välin reitin valintaa, että huomasin, että siellä on tuommoinen pitkä väli, missä on vähän tuollaista metsääkin, niin ajattelin, että hyvä katsoa se jo hyvissä ajoin, että tuolla 5. ja 6. välillä puistoalueella sitä ei välttämättä ehdi hirveästi miettimään. Olisi näköjään toi vasenreittikin ollut ihan suunnilleen yhtä hyvää varmaan, mutta ei tällä oikealla reitillä ainakaan hävinnyt. No rasti näkyykin aika kaukaa. Se oli selkeä. Sitten oli 7:llekin jo reitinvalinta mietitty, mutta 6:lle ei ollut ihan niin selkeätä mielikuvaa, niin lähdin sitten täältä oikealta menemään ja tälläkin välillä hävisi aika paljon, että se olisi ollut tuota vasemmalta nopeampi ainakin, jos se olisi sujuvasti toteuttanut. No ainakin tajusin lähteä tästä rastilta tonne oikeaan suuntaan toisin kuin sininen GPS-viiva. Et siinä tasoteltiin sitten vähän kakkosväliä meidän välillä. No tähän pitkälle välille niin mietin kyllä jonkin verran, että olisiko kiertänyt tuolta ihan vasemmalta noita keltaisia pitkin loppuun asti, mutta sitten kun toi mettä näytti sen verran hyvältä, niin päätin, että menen tosta kuitenkin vähän suorempaa. Että kun aika pieni pätkä kuitenkin tota metsää, niin ei siinä hirveästi vauhti hidastua, kun hyvällä vauhdilla loikkii sinne risukkoon. No tässä sitten juoksi tota tietä vähän ja katsoin, että mistä olisi hyvä lähteä metsään. Ja tässä oli hyvä kohta.
Sitten lähti jalka alta, tipahti johonkin kuoppaan ja löin säären siinä johonkin kiveen ja sormillakin otin sitten johonkin kiveen vastaan, niin siinä kyllä hetken aikaa vähän piti kyllä kiristää hammasta, että sattui jonkin verran, mutta ei se mitään. Ja toi jälkeen myös koko loppukisan, niin sormet oli aivan jäässä, kun ne oli ottanut tuossa vähän osumaan ja oli tämmöinen aika viileä keli, niin ne ei sitten enää lämmennyt siitä ollenkaan, mutta ei se mitään, pysyy kartta kuitenkin kädessä. En tiedä mistä tämä kaveri tuli, että oliko se lähtenyt samaan aikaan suunnilleen rastivälille ja ottanut tuolta vasemmalta yhtä nopea reitin valinnan, mutta no kasille oli sitten taas selkeät suoraan. Tuossa kyllä jonkin verran piti katsella, että miten tuonne rastille mennään. Oli vähän vaikea havaita tätä aukkoa pensasaidassa tässä. Tai havaitsin sen, mutta sitten se oli niin pieni, että piti vähän niin katsoa, että onko siinä oikeasti aukko vai mikä juttu tämä on. Mutta oli siinä aukko ja oli ihan teipeilläkin tai noilla nauhoilla se merkattu. Sitten vaan, no tässä mä vähän mietin, että pitääkö oikeasti noi roskikset kiertää, että onko ne tossa toi rakennuskartalla. Mutta ilmeisesti oli, kun GPS mukaan ainakin meni ihan oikeasta paikasta. Ja no sitten tässä rastivälin loppu oli aika selkeä, että siitä oli hyvä mielikuva. Ja seuraavalle välillekin oli jo kattonut, että melko suoraan se pitää mennä. Vähän tuossa vielä varmistusvilkasi, että mihin pitää kulman takaa kääntää. Tai olisinko jopa rastimääritettä vielä varmistanut, en ole ihan varma. Varmaankin toi määritettä. No seuraavalle välillekin tarjottiin sitten ihan tuollaista suoraa valintaa. Ja ei oikeastaan mitään muuta. Tässä olisi ehkä pitänyt seuraavaa väliä katsella vähän tarkemmin. Et siihen mä olin vaan kattonut, että joo, että välin loppu ihan suoraan, mutta välin alkua en ollut niin tarkkaan miettinyt. No tosta vähän hidas leima ja sitten lähdin vielä rastilta huonosti, en tajunnut tosta kiertää tai oikeastaan tuohon aidan päätyy suoraan. Sitten tässä katsoin, että joo, tässä on joku tommonen kielletty alue, mutta en ollut ihan varma, että mistä kohtaa se kielletty alue sitten loppuu ja piti noi autotkin tuossa sitten kiertää, niin tästä tuli kyllä ylimääräisiä metrejä aika paljon. Tällä välillä olin kanssa huono, että olin ihan useampia sekunteja jäänyt nopeammille. Ei mikään ihmekään, että kyllä se olisi jotenkin röyhkeämmin pitänyt vaan oikeastaan tuon kielletyn alueen jälkeen tota aluetta tai sitten lähtee väliin alku vähän eri paikasta. 13 katsoin tuossa rastia lähestyessä, että 2 aika varmaan suunnilleen saman mittaista reittiä. Mutta lähden täältä oikealta, että säästää noi portaat, ettei tarvi niitä mennä tuohon rastille. Sitten tuosta kattelin, että mistä se tunneli lähtee ja sieltähän se lähti. Ja katsoin, että no täällä olikin portaat sitten kuitenkin. Ei se mitään. Siinä ei vaan ehtinyt kovin hyvin varmistaa rastilta lähtöä enää sitten portaissa, niin tuossa piti vähän hidastella rastilla. Varmistaa, että olihan se tänne mihin nyt lähinkin ja niin se oli. Tämäkin oli sitten aika selkeä väli, että vähän turhaa ehkä varmistelin siinä rastilla. Ei siinä varmaan sekuntiakaan mennyt, mutta kuitenkin. No 15 sitten oli selkeä reitin valinta, että lähes viivaa pitkin, että vähän piti tätä taloa kiertää tässä alussa. Ja rasti näkyy kaukaa. Ja 16kin oli jo tässä tiedossa, että mihin lähden, niin siitä pystyi ottaa sujuvan leiman ja jatkaa matkaa. Nämä oli aamupäivän kisasta tuttuja alueita ja aika selkeitä välejä ilman mitään reitinvalintavaihtoehtoja, niin en tiedä mitä tässä nyt sitten selostaisi muuta kuin, että tässä vaan yritti sitten pitää hyvää vauhtia ja olla hidastelematta hirveästi. Tuohon 17 olisi voinut ehkä suunnitella ihan
rasti välin lopuu vähän paremmin, että mä tossa vasta oikeastaan kun pääsin tästä näkemään ton rastipaikan, niin päätin, että menen kuitenkin tosta talojen välistä. Just mahui siitä. 18 mä olin jo kattonut aamupäivän kartasta, että ton pihan läpi ei pääse oikeastaan mitenkään, kun oli jo tiedossa, että täältä päin todennäköisesti tullaan sitten kohti maalia, kun mennään se ison tie alikulusta. Ja tässä ei ihan hirveästi ollut vaihtoehtoja, että mitä kautta sieltä voi tulla pois. No ei ollut kuitenkaan tiedossa, että käydään uudestaan tuolla päiväkodin vai minkä lie pihalla. Että ajattelin, että tosta tultaisiin vähän suorempaan maaliin. Mutta tähän välille olikin sitten useampia reitinvalintavaihtoehtoja, että aika moni lähti tuolta pihojen läpi menemään, mutta itse otin tämmöisen omaa silmää selkeämmän ympärikierron. En tiedä yhtään, että oliko näillä isoja eroja, ei varmaan ihan älyttömiä. Tuolta oikealtakin ympäri olisi voinut olla kyllä ihan hyvä. Mutta tärkeintä tässä varmaan oli se, että koittaa pitää jonkinlaista vauhtia. No 20 sitten ihan sama reitti kuin aamullakin. Tää oli tuttu mutka ja sitten vielä tuolta tutusta portista pihalle ja samaa pensasaitojen välikköön, mistä meni aamullakin. Siellä näkyykin rasti ja sitten tarkistin vielä tosta, että joo, tuolla on noi portaat, mistä sit pitää jatkaa matkaa ja kohti tuttua viimeistä rastia. Jonkinlaista loppukirjaa tässä varmaan sitten yritin viritellä ja siitä vielä sujuva leima ja menikö vielä samojen puoksialta kuin aamullakin kyllä. Mutta joo, kiitos kun katsoitte tämän video. Oli ihan mukava käydä kotimaassakin sprinttaamassa kilpaa. Moro!